No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 07 ja onks mun mikrofoni päällä on, palattiin tosta. Ja niin tänään mä nyt aloitan tän Walking Dead season 3, niin kuin aloitan tän pelin. Ja varmaan suurin osa miettii, että mikä tää peli on, että miksi pelaatte tätä tälleen näitä, jotka ei oo paljon kattonut, tai silleen mä vaikka suurin osa ei kiinnosta tää pelisarja. Mut joo, mä tykkään näistä peleistä ja tää peli on, jos te tiedätte semmosen ohjelman kuin Walking Dead, niin sen tyylinen, eikä niinku maailma missä niinku zombeja ja tällaista näin. Ja tää on kolmas osa niinku tästä pelisarjasta. Mä oon pelannut nää aikaisemmat kaksi, että jos niinku teitä alkaa kiinnostaa tai et oo kattonut niitä aikaisempia niinku ykköstä tai kakkosen läpipeluita, niin mä otan nyt niinku mulla soittolista niistä läpipeluista mun kanavalla. Et kannattaa tsekkaa ne, jos haluatte silleen pysy mukana, mut silleen, että varoitan tässä, että jos ette ymmärrä niinku mistä me puhutaan, jotka liittyy niinku tohon aikaisempaan peliin, niin sit se varmaan niinku en mä tiedä, että niin. Ja mä en silleen yhtään tiedä tästä pelistä mitään muuta kuin tää jatkoa vaan siitä niinku jatkoa vaan näistä. Ja jos ette tiedä, tää on Telltale Gamesin tekemä peli. Ja niiden pelit on yleensä semmosia, että näin ei oo mitään, näissä vaan niinku sun niinku pitää keskustella ja tälleen. Ne sun päätökset mitä sä näissä peleissä teet, niin silleen vaikuttaa tän niinku pelin, näitten pelien tarina. Elikkä niinku, jos sä nytten niinku teet jotain tolleen, ja sitten jos joku katsoo toisen läpipelun, joku tekee toisen, niin sitten tarina saattaa vähän muuttua ja tälleen, että nää on kivaa pelejä silleen sen takia, että mä tykkään näistä sen takia, kun niissä niinku muuttuu tää tarina sun niinku päätöksien osalta, tai silleen, että jos sä päätät nyt sitten tapahtuu tolleen, että tässä on niinku mua aika niinku erikoinen tarina silleen, että niin, että toivottavasti ymmärrä sitten, ja mä nyt ollaan tässä episodisjutussa, ja pitäisi valita niinku tää, ja nyt tulee, että aloitetaan uusi tarina. Ja vai sitten continue. Ja ai, tää niinku jatkaa siitä mihin me niinku jäätiin kakkosessa. Et mä voin tässä valita niinku se, että kun me pelattiin ykkönen ja kakkonen, niin toivottavasti se saa ne kaikki tallennustiedot jutut katottua ja tälleen. Ja toivottavasti mun facecam ei lopeta kuvausta ikinä. Ja tälleen näin. Mut kertokaa tää MPnä tästä videosarjasta, jotka on vielä tässä 2 minuutin kohdalla katsomassa ja tälleen näin. Kertokaa MPnä tästä ja nyt mä pidän facecamia. Venoilemaan, että mä pidän facecamia tässä, koska mut tuntuu, että tää on paljon parempi nyt, että mä pidän facecamia tässä pelisarjassa. Joo, mut painetaan toi continue your story. Mä painoin X, niin mitä sitten? Okei, se vaan jökkäs. Import save 1. Joo, että meillä, eiks mä käynyt näin? Joo, meillä kävi silleen, että niinku me mentiin Wellingtoniin ja sitten että me niinku Clementine ja toi AJ pääsi sisään, mut sitten Kenny ei päässy. Ja tää oli pieni spoileri siitä lopusta, sori, että jotka ei kattonut sitä, että olisitte voinut mennä kattoo aikaisemmin, jos teitä kiinnostaa tää. Ja toi, oh, Clem said goodbye to Kenny through tears. Oh, se oli niin sad, kun niitä piti niinku lähteä eri suuntiin tai tälleen näin. Mut joo, tässä vois niinku aloittaa tarina tai start over, ehkä voisiko aloittaa niinku ihan uudestaan. Mut mä haluan jatkaa siitä, mihin me niinku jäätiin, että se on hauska, että jos katsoo nää kaikki pelisarjat läpi, niin sitten niinku kaikki on niinku yhdessä vähän silleen, niin, että se on tosi kiva. Joo, mut eiköhän palata niinku start story. Ja tää peli on tosi nätti, tää on tämmönen sarjakuvamainen tyyli näissä, ja elikkä joo, ja tässä niinku näkyy, no Telltale-pelejä on aika monta, mä tässä tää Michonne on kulma. Mä en ite nähnyt mitään läpipelut, mä oon kuullut, että se on niinku aika huono. Sitten tää Batman-juttu, mikä täällä on, niin mulla on se nyt, koska se on kuukauden peli, että jos kiinnostaa tämmönen peli, niin voitte laita itse ja kertokaa, jos haluatte, että mäkin pelaan. Ja Wolf Among Us on semmonen, että se on, tää on aika suosittu peli, että sekin on semmonen, mikä kiinnostaa tähän läpipeluun ja tälleen näin. Ja sit tässä on season 2 ja season 1, mitkä mä oon pelannut jo läpi. Ja sitten tässä nyt on niinku näitä, että joo, mutta eiköhän me aloiteta tää ja mun pitäis ladata joku season passi tolleen, mut mä katsoin sen myöhemmin ja tälleen näin. Mutta eiköhän me aloiteta tää episode 1 tästä season 3, että katsotaan miten tää menee. Okei, en tiedä miksi mä pysyn tälleen, mut joo, panetään se. Ja barely visible, mä pidän sitä kuitenkin vähän, pidän se tossa noin, että näkee vähän jotain, mä haluan niitä pistää sille kovin pimeälle, että mä näen jotain tossa pelissä. Ja katsotaanko, miten nämä äänet täällä sitten. Ja tässä lukee, että tämä peli niinku muokkaantuu niin sun valintojen perusteella tai tarina ja tälleen näin. Että tarina menee silleen, miten sä pelaat. Nää on tosi cool.
Ja nämä jaksot oli sitä pari tai missä puoli tuntia. Joskus ottaa pidempi, mitä kauan mä pelaan. Ja... Okei, okay, joo, sori, me just aloitettiin tää, mutta mä oon hei hei tuu, mun pitäis pistää nää tekstitykset päälle. Apply. Resume game. Noni. Okei. Okay. Okei, okay, kertokaa sitä tekstit tarpeeksi isolla. Juoksutyyppi. Kiva, kiva kiire. Mä en yhtään tiedä mitä tässä tapahtuu. Okei. Okay. Tää yks vaan niinku chillaa täällä. Niin, yks vaan chillaa jokalia. Näyttää olevan niinku zombi maailman loppu menossa. Onni, kuka kuoli? No, no, I tried. You're a piece of shit. You know that? Oh. One time. Oh, no, just the one goddamn time that you needed to be here. No, se näytti, että se yrittää aika hyvin tulla. Please, I tried. Oh, you tried. You fucking tried? Oh. Okay, kiva. They've been here for days, and where the fuck were you? Oh, älä, please, lyö. All around him. People who love him all around him. I'm seeing the panic in his eyes and he's searching the room. ¿Dónde está Javier? ¿Dónde está mi hijo? Oh. I'm there. The boy Espen. Right beside him, holding his hand. Like a good son. And he doesn't even see me. He doesn't even see me because he's looking for you. Oh. You don't think there's a million places we'd rather be? Okay. Mulla sorry. Sacrifices? I'm sorry. Okay? David, Jesus, sorry isn't bringing him back. You selfish fuck. Oh. And I play so dumb. Uncle Javi? Why are you fighting? Koska mä olin myös. I could hear you from inside. What's going on? Ei mitään. We're just, talking, Gabriel. Right. Ei mitään. Don't worry about it. Just having a little chat. Go inside, mijo. We'll be in a minute. Go on. It's okay. Inside. Kiva, kun kuulun näin kaapia avaudut. Pahoittelen, mä niinku venäsin, että mä kuvaan tätä. Ja sitten silleen, että... Sitten, että niinku just silloin hiljaisesti, kun mä en kuvaa, niin nyt kun mä kuvaan, niin heti tulee tälleen paukitta tuolta. Hyvä. Ja... Mä en... Miks mä ei otettais... Ei ole silleen, mä enää koske mun. I should call someone. Pick up the body. Toimiks niillä puhelimet? Vai niinku... Onks toi nyt se... Onks se zombeja vai ei? Miten ne asiat on niinku tuolla? I love you, little brother. You know that, right? Jop. Everything going on. Tosi hauska. Joo. Älä kyllä tää sisarusrakkautta kyllä vähän turpaa toisiaan. You think I was jealous of you? No, I don't think anything. Well, I was. For a long time. You've lost more than I'll ever have. But maybe something good can come out of all this. Because we need you here. It's time to grow up. You can't run from this. Not anymore. Yep, yritäpä olla vähän kivempi, kiitti. Fine. But goddamn, are you still one raging asshole? You know that? You can call me whatever you want, as long as you're here to do it to my face. Okay. Kate. Okay, man, name me Javi. I'm so sorry, Javi. I'm so sorry. Thank you. Let's go inside. Your mom needs you. No. What happened? Mä en tiedä, koska mä aloitettiin tuo peli siitä, kun mä juostin, että mä en nähnyt sitä aikaisempaa juttua, mitä tapahtui. Come on. Ja tää yksi jää vaan juomaan kaljaa tonne. Kiva.
Tosi nätti peli kyllä. Se tosi cool tää niinku tyyli, miten tää tehty. Miks tässä nää black screen? Au! Kaikki suuttuu meille, mut kun mä... Älkää please lyökö meitä, mä en pystynyt pelaa sillä. I tried, I'm so sorry. He's gone, mijo. He's gone. He's in a better place, mama. Mä tein siitä isästä mitään, mutta... Rip. Telltale Presents. No puedo conectarme. Dicen que no hay servicio. Oh, se varma. Ja mä en oo mikään pro espanjassa sitten, että pitää äkkiä lukea ne tekstit yks. Tälleen näin. Mä en ikinä opetella mitään espanjaa. You thirsty, baby? You want some juice? Grandpa's cup was empty. You don't have to fill his cup up anymore, baby. Grandpa is sleeping. Uh-oh. No, Yaya. Beepo's awake. No, oh, so zombie. So zombie. No, ei. Ei, nyt kukaan ei mene sinne. Ja please älkää kukaan kuolka nyt heti. Vasta aloitettiin tää peli. Ei, voi. Liiku nopeemmin. Oh no. No. Elikkä me ollaan vaan köyhällä alueella. Ja zombit ei mun mielestä varmaan alkanut vielä. Tai on. Mut sit on vähän rauhoittunut, mut nyt... Jep. Joko tota, se on tosi niinku darrassa, tai sitten se on zombi. Oh oh. Älä tuu jumpscare. Como es esto posible? Como siis? Okei, sorry, mä yritän. Älä se please, älä se syö sut. No, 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 no. Pelastakaa se! No, älä sano, että se purista. Älä sano, että se purista, koska tästä alkaa niinku ihan auto. Mä tiedän, nää latinan tyypit on tosi uskonut, että ne on varmaan silleen niinku, että ai ei, se on riivattu. Älä, se puraa se sun kättä. No, no, et, oikeesti. Oh, se puraa sen poskee. No, voit sä please nyt vaikka karate choppaa se. Oh no, no, ei. Joo, otetaan tää, voisin mä huita sitä vähän. Oh. Huh. No, nyt meidän mutsiakin purtiin poskeen. Gabriel, where's your sister? Niin, nyt kaikki kasaan. Nyt chill. Ja lähdetään äkkiä. Mä yhtään tein niinku, että onks niinku tää zombi silleen ennen zombi juttua vai ei, koska niillä toimii puhelimet enää. Ja mä veikkaan, että tää on niinku just ennen. Mä veikkaan. Ellei sitten. Mä tiedän. Ei. Missä on? Mariana, we have to go. Yaya's hurt. Yaya, Tore, jotka poukaa. No. Vitsi, tää on kyllä tosi hyvä peli ainakin. Mä tykkään ainakin, että... Just tämmönen, mitä niinku nää mennessä on. County General Hospital. I know the way. No niin, mennä. Hetken, missä se mummeli on? Ei, älä... Joo, sitä raapastiin tai purtiin. Josta purtiin. Oh no, sit se... Nyt oikeesti... Nyt sanot sille ääneen, että kaikki tietää. Vois mä leikkaa sun käsi irti, se saattaa toimia. Ainakin siinä ohjelmassa, kun leikattiin se yksi jalka, niin siinä se toimi. Mut sitten siinä ykkösessä, niinku tota, ei sille ei toimi se homma. Sori, mä en spannannut ihan, mut melkein. Niin, jos et ole välistä ykkös. Mut joo, että... Mä vaan kuitten näädin, että näissä peleissä se, joo, nyt sun pitää tehdä tämmösiä zombiä, niin paljon ne saa palkkaa, mä ainakin voisin mennä, yeah.
Okei, mä en saa niitä ääniä. Aina on vaan, että tyyppi täyttää mulle screenshottaa mun ilmeistä, koska mun ilmeet on niin hauska ennäs. Joo, ehkä meidän pitäisi lähteä. We should probably get going. We will. I just need to know how fast they're moving. No ei ne kovin nopeita. Ei ole niinku Dying Light. Dying Light peleissä. Her just got there. Vitsi meni, ei voi bottle flippaa. Niin. We should keep moving while the kids are asleep. Yeah. Joo, niin ei välttä näissä peleissä niinku zombit ei juokse, mutta yllättäen nopeasti niinku siinä ohjelmassa ja tässä pelissäkin ne lähestyy, mutta näyttää kun ne kävelee. Et mä en yhtään tiedä, kuinka hitaita nää tyypit ihmiset tässä on, vai kuinka nopeita nää zombit oikeesti on. Täällä ei ollut leukaa. Se taisi olla just ennen niinku sitä zombie breakdown juttua, toi äskenen juttu, ja nyt tää on niinku... En mä tiedä, jonkun aikaa eteenpäin. Joo, jonkun aikaa, toi se poika, se nyt se joku teini. Damn. Se on ihan kiva pysähtyä jossain silleen niinku chillaamaan. Mut hetkinen, missä sen ton teinipojan isä on, koska se oli se meidän isoveli? Mut kiva auto. I can't believe you found weed. People were probably growing this before they realized they needed food. Come on, tyyppi niinku alkaa sitä marihuanaa vähän pohtaa. Älä herätä, joo. Hyvä, me pitää suojella näitä lapsia, että niinku toinen niistä alkaa polttaa jointtia ja toinen... Toivottavasti ei oleta. Mutta lyhällä vielä headphoneit, se varmaan käyttää niitä vaan kuulosuojelmia, koska mä veikkaan, että niistä loppuu akku. Ei. Nope, en mä. Koska mä haluan keskittyä tähän peliin, mä en halua, että mä ajan meidän päin puuta kohta, tai... Onko me tuot joku hyppää meidän eteen kohta? Katsotaan, koollaanko mä sen. Oh, when I found out David had kids, I told him, I am not changing who I am around them. And when he proposed, I reminded him that I'm not exactly stepmother material. Joo, et näköjään. Case in point. He was reassuring, but... Worried about it. I knew he'd try to get me to change. Or at least he'd hope that being around the kids more would change me. David was not only David and Gwal. I suppose it did. Kaipaatko sitä, kun se telas, mä en tiedä miten. I think about that a lot. Honestly, I'm not sure. I used to talk shit about all those mothers who'd go on about raising their kids being the hardest thing in the world. Gabe's making me start to think they had a point. His mood swings are just... I don't know. Some days I just want him even by the side of the road. Please, Ella. I'm joking. Olipa huono vitsi, kukaan ei taputtanut. Jesus, obviously. Älä sano niin. You really shouldn't say things like that. Mut mielellä muutoksista nyt aika perin. It's half a joke. It's all joke. I love these kids. But I could do without Gabe reminding me I'm not his mother whenever he's pissed. Oh, no se on kyllä varmaan ihan perseestä. Puberty, hormones. The second you start getting boners, the whole world starts to get dark. What are you talking about? It sounds delightful compared to dealing with bloody underwear. Okay, joo. Christ, I need to get laid. Toi tyyppi sille, toi tyyppi ilme oli sekaan sille, mitä? Sitten se, I realized that was an awkward transition. Se, mitä? Joo, ei mene hyvin. Come on, Kate. Toi tyyppi ilmeet oli niin hyvät. Said I met with you. Vitsi, mitkä ilmeet. Come on. What's that smell? It's gross. It's... Kate smoking weed. We're smoking weed, Mariana. Well, at least Kate is. Kerrotaan totuus vastuoron. It's true. I already know you guys do drugs. That's a pretty severe way of phrasing it, Mariana. Don't tell Gabe.
He's the one who told me. Oh. Even smoking in the car now? All right. Everyone roll the windows down before you all get contact high. Kaikki läpilöisi tällaisen, jee, zombeja ainakin läpyistä, jos ei sun käy. Jaa, ihan kiva peli vielä. Mä katsotaan kiva. Ja saatiin trophy. Mä just sylkäsin, sorry. Mä en saa sanoa T-R-O-P-H-Y-tä. Englanniksi trophy, en mä tiedä. Ah, loistava chillaus paikka. Ja nytkö meidän pitää mennä tutkia, että onks tää place safe. Joo, älä... Niinku joo, jätetään ne lapset vaan sinne auto. Meidän... Aa, se on jäät sinne, no hyvä. Aa, jop, tulkaa vaan. Kohta sieltä tulee kuin 50 zombia vai sit meidän pitää pakittaa ja sit meikä hyppää auton päälle ja jotain. Meillä on hieno ase. You praying for our safety, Mari? Niin, oliks me turvas? I'm praying I find a candy bar. Sillä meidän puolesta me pystytään hengissä, sen takia sä rukkaat, että nää, meikä vaan näkään, haluu sen marspatulle. Joo, me tarvitaan, me menetettiin se sinne. Mitä me voidaan unohtaa? Aina kun mä en pelaa, niin tää tyyppi törppöilee jotain. Oh. Tää tyyppi söi tota, kiva. Ympyrä. Eiku, fuck. Onnistuiks mä? Oh, X, okei, okay, joo, mä onnistuin. Tää on tosi oudolla, en tosi outoa verrattuna sen kakkosen. Pitää opetella tätäkin pelaa. Yeet! Oh. Aika cool tappo. Where are you going? No, niin, nyt se teini on ihan myrtsy. Okay, that's cool. Have fun. Minne sä meet? Kertoo täällä ilme. Jesus. Ken mä tiedän, minne se menee. Se menee... I really hate it. Nukku. It's like all Gabe wants to do is argue. Näin, vähän niin kuin se isä. He takes after his dad. At least you have your headphones. Yeah, but the batteries have been dead for a couple of weeks. Niistä mäkin, että en varmaan kovin kauan tuolla kestä ilman niinku mitään latautua juttuja tai pattereita. Aika sneaky. You sneaky little... That's smart. ei kirolla. Christian Channel. In a junkyard. You never know. These past 4 years people have been hoarding all kinds of shit. 4 vuotta niinku kun se alkoi. Okei. Okay. If there's any trouble, you can find one of these cars. Yeah? Lock yourself in and don't come out. Not even once it's quiet. And wait as long as you can. Okay. Hyvä plan. Ja niinku, joo, täältä löytyy ruoka. Mä veikkaan, täältä löytyy rottia tai torakoita tai jotain todella herkullista. Okei, kyllä mä veikkaan, että niitä voi syyä, mutta aika iljettävää se olisi. Joo, mutta en mä tiedä. Mä voitais jättää tää jakso tähän. Tää on tämmönen vähän intro-juttu tähän. Ei paljon saatu tehtyä mitään, mutta tarinaan päästään sille sisälle tallinnan, mutta kertokaa teidän ämpäri tästä niinku, jotka on kattonut aikaisempia, ja sitten silleen, en mä tiedä, ei varmaan suurin osa tyyppejä kiinnosta, mutta jos katsoitte kokonaan tämän, niin peukut teille, ja muistakaa painaa myös mullekin tykkää sitä, ja tilatkaa kanavan, saa tehdä lisää, mä oon kossunut, no 7 moro loppureja, jos okei, laitetaan se nyt vaikka siihen, vaikka mä sitä paljon käytän.